vähän siinä ja siinä lähtee. Niin, terve. Tänään otetaan puskurista toi rautajuttu irti. Ja sitten laitetaan se tähän puskuriin, otetaan toi koukku pois. Laitetaan toi puskuri tähän kiinni. Niin. Katsotaan jos saadaan tuotosta irti, niin jos saadaan, niin laitetaan se tohon ja otetaan toi koukku pois. Sieltä tulee kohta. Sieltä se nyt tulee. Vähän koputetaan kohta. Joo, sieltä se tuli. Ei se meinaa tulla sieltä. Nyt vähän koputetaan lisää. Joo, sieltä se tulee. Näin. Otetaan tuolta seuraava. Joo. Joo, sieltä se tuli. Mä sen menen. Sitten pitäis vielä tää pultti saa täältä läpi. Saisi nyt siinä. Joo. Ja sitten seuraavaksi pitäis saada. Mitenkään tää nyt otetaan tästä. Pitää olla aika varovainen kyllä tän ottamisessa. Ettei särry puskuri. Se olisi tää jopa. Katsotaan jos saataisiin jotenkin se siitä. Ei tästä tuu mitään. Mitenköhän tässä silleen järkevästi saisi? En tiedä. Pitää katsoa. En tiedä yhtään miten tää täältä tulee. Mitähän tässä nyt tekee? No, mä irrottelen nyt tässä, niin katsotaan sitten. Mä saisin nyt jotenkin tuosta näistä irrotettua. Vielä pitäisi saada tuo koukku jotenkin tuolta alta menemään tonne ylöspäin, että mä saan sen puskurin tosta irti. Mutta se nyt käy sillä lailla, että mun joutuu ottaa tuosta pois. Tuo noin. Ottaa pois. Mä laitan sen tämän tuolta alta, niin sit mä saan tän koukun helpommin sieltä pois. Tois niinku tuo saatu nyt irti. Vielä pitäis saada pujotettua se tuolta alta. Niin nyt ei särjetä mitään. Tehdään se nyt sitten. Ei siinä kauaakaan mennyt, kun saatiin tähän irti tää koukku. Pitäis noin saada tästä vielä irti. Mä menen tossa nyt syömään. Jatkan sitten. Niin nyt on tullut syömästä. Mä laitan tässä samalla. Haluan kuvaamaan tän. Onko peiton tää ei oo tänne puskurin alle. Maalipin tämän miksikä. Tätä kyllä maalataan uudestaan lisää. Niin. Se nyt on siinä. Nyt otettais tästä nämä pois. Niin, joo. Joo, saa menetä ikinä tästä.
En tiedä. Joo, ei. Joo, mä en oikein saa noita. Oikein. Minkähän iskee täältä. Kompura päälle. Ja otetaan tuolla pulttipyssyllä tuolla painepulttipyssyllä pois tuolta. Mulla on semmonen, että mä sun pulttipyssyllä pois tuolta viimeistä. Ja otetaanko tolla? Joo, otetaan 17 hiilisellä. Yritetään ottaa tuo pois. Pultti. Katsotaan saadaanko me tosta. Vähän siinä lähtee. Ei se oikein lähde siitä. En kyllä tiedä. Kokeillaanpa vielä kerran. Joo, ei lähde. No, katsotaan saadaanko tällaisella. Enpä usko. Siis se ei lähe. Suihkatetaan vähän vereen nelinkerran. Se ei nyt tää lähtee. Hain tossa vähän jotain liinaa. Että tää ei jää tätä. Voidaan pyyhkiä nää. Mikä tähän valuu. Lähtiskään se nyt. Se ei lähe. Mikäs siinä ne on? Kaillaanpa vielä. Mä nyt koitan saada sen siitä pois, niin palataan pian. Mä en saanut sitä takaperän pulttia irti. Pitää nyt siirtyä sitten tähän. Toimiskoon tämä? Tuosta kiinni. Se pitää tuolla. Ja se lähti sinne. Tää on molempiin päin. Kunnolla vaan. Katsotaan toiselle puolelle. Kyllä se muuten nyt irtaa. Joo, ei ainakaan noin.
Ihan oikeesti. Mä yritän näitä tässä ottaa. No otetaan tää. Mä otan nyt tästä pulttipyssillä. Tolla pulttipyssillä. Mutta eka mä otan tämän irti. Tän näin. Niin. Joo. Itse asiassa ei taidetakaan saa. Joo, ei. Ei oo hetkonen. Siis miten mä muka? Kyllä se on jotenkin pakkaa. Siis ei. Se ei aukea. Ei vittu. Voi juman kautta. Voi. Nyt taisiko nyt. Tuskinpa. Siis kun tätä ei saa. Joo, se ois nyt siitä sitten saatu. Seuraavaksi pitäisi ottaa nuo irti. Se on varmaan aika helppoa. No, sen näkee sitten. Se tuli aika nätisti. Joo. Ja tämä. Ja se sieltä tuli. Siinä olisi niin kuin eka. Sitten lähdetään irrottaa tätä. Kyllä sekin sieltä tuli. Joo. No ois ne siitä sitten saatu. Molemmat. Tuli aika nätisti kyllä ulos siellä. Tai siitä mitään. Siinä ne ois. Seuraavaksi pitäis laittaa ne tähän. Ja nyt kun me ollaan saatu nuo irti, niin täällähän mun pitäisi ottaa joku prikat tuonne. Joku prikat molemmille puolille. Ei pistään täältä. Nää sopivat. En tiedä. Oiskohan nää sopivat? Katsotaan. Tässä olikin kahdet prikat. Tää tulee vissiin tuonne puolelle. Tätähän ei saa tähän näin. Kyllä se aika nätisti siihen meni.
seuraavaksi pitäisi saa tuolta. Pitäisikö tuossakin olla joku prikka? Laitetaan tänne näin. Hetkonen. Ei laiteta mitään prikkaa tänne. Ei semmoista tarvitse. Tuosta tuohon kannattaa laittaa prikka. Ja sitten laittaa jonkun tämmösen kiristetään hyvin. Kun on suorana. Suorana. Kuuluuko tää heilua näin? Ei hittoa. Olisikohan tuolla sittenkin kuulunut olla prikka? No otetaan sopivat prikat niihin. Täällä ei taida olla. Olisiko tässä? Katsotaan jos tää menis siihen. En tiedä onko toi vähän. Sain tän tohon ja en tiedä onko toi vähän liian pieni prikka, kun tuo vähän särkin tuolta sisältä. En tiedä nähtikö kunnolla. Niin mä en tiedä kiristää, että meneekö toi prikka tosta läpi. Niin etetään siihen nyt vähän isompi. No kyllä siihen löytyi tommonen isompi prikka. Vähän semmonen isompi prikka löytyi. Toivotaan vaan, että ei mene tästä läpi. Tästä näin. Joo. Mä lähden tässä nyt tätä kiinni laittamaan. Ja tuon otan irti ja laitan sinne prikan. Tuonne. Sehän menee sieltä läpi. Joo. Laitan tuonne toistepäin, kyllä väärinpäin. Ja katsoin vielä laatikko, että onko siellä iso priikka. Oli siellä. Ton kokon. Äsken oli tämmönen. Niin oli siellä. Ei se mikään hyvä juttu, jos se menee tuolta läpi. Niin se on nyt siellä ja lähdetään kiinni tästä. Vähän kyllä jännittää, että meneekö se tästä läpi. Sen saa nähdä.
Jos se menee oikein läpi. Kyllä se siinä toivottavasti pysyisi ainakaan heilu siinä. Ja seuraavaksi pitäisi niinku ottaa tämä irti. Ei pidä. Ei toi ollutkaan väärinpäin. Mä ajattelin, että se oli väärinpäin, mutta ei se ollutkaan. Tuo oli väärinpäin. Ja mehän ei laiteta paikalle, kun tää maalataan. Tähän on tullut ikäviä lommoja, kun tää on tippunut betonin päälle. Tähän lattiaan. Niin on tullut aika ikävät jäljet. Tuossakin on ja tuolla. Ei hittoa. Nyt pitäis kiristää tämä tästä. Niin. Kun aletaan kiristämään sitä kans tässä nyt. Niin. Ei kun niin, tonne piti laittaa prikkaa. Nyt mä vasta tajusin sen. No ei siinä kauan, kun ollaan saatu tää irti tästä. Kyllä tästä vielä. Noin. Siellä on prikka nytten. Tää. Tänne. Sekin on siellä. Missä se mutteri on nyt? Tossa. Laitetaan tää mutteri. Kiluu vieläkin. Se on vähän tämmönen. Itse asiassa ei sillä kyllä väliä oikein oo. Sillä väliä oikein on vaikka se tommoinen. Ne on nyt sitten siinä laitettu molemmat. On nyt siinä. Ja tätähän ei vielä laiteta kiinni tohon. Tätä puskuria kun tää maalataan. Iskämaalataan tästä. Se laitetaan tuohon noin kiinni. Tähän tuliko tuo jälkiä tähän puskuriin. Tonne alle tuli jälki. Tai jonnekin sinne niitä tuli. Tässä on nyt. Tää nyt ois. Ja sitten kun vielä sais ton irti. Mutta kun mä en oo sitä saanut. Pitäis vielä siitä saada. Pitää iskarit kato vaihtaa. Nuo keltaiset iskarit laitetaan
tähän molemmille puolille. Tänne ja sitten tänne. Niin. Joo. Laitoin kompuran päälle, niin pitää ottaa toi täyttöön. Niin sit saadaan otettua tällä paineilmapyssyllä tuo putti irti. Joo, otetaan toi täyttyy. Joo, katsotaan nyt saataisko irti tämä. Joo, nyt se, mä en ollut täyttänyt ennemmin tuota kompuraa täyteen. Sitä säiliä. Mä en ollut vissiin päin nappia sen pohjan, se ei ollut kauan ollut päällä. Pyörillä. Niin nyt se on sitten saatu, niin pitäisi sitten ruveta ottaa. Siirrän tän nopeet tonne. Sitten otetaan tää. Tää on täällä. Noniin. Täällä on jahasta. Joo. Se pitäisi saada noin iskarit pois molemmilta puolilta. Tuolta ylhäältä kato kiinni.